Oikein mahtavaa iltaa kaikille ja hyvää Halloweenin kautta Kekrin odotusta kivasti. Tänään livestriimissä meillä on aiheena toi Rikkomaton-niminen lakialoite tai kansalaisaloite. Ja sen tavoitteena on siis saada nämä tämmöiset niin sanotut eheytyshoidot kiellettyä Suomessa. Ja me puhutaan tänään siitä, että minkä takia mun mielestä se lakialoite on itse asiassa todella huono. Ja mikä tämän striimin tarkoitus on, niin tässä on nyt tarkoitus osallistua tämän eheytyshoito-aiheen ympärillä vellovaan tämmöiseen julkiseen keskusteluun. Ja tarkoituksena on, että mä heitän tässä nyt ilmoille pointteja, joita ei välttämättä usein ehkä näe. Ja mitä tulee niin kuin eheytyshoitoihin itseensä sillai aiheena, niin se on aiheena tosi syvällinen aihe. Ja myöskin monella tapaa hyvin semmoinen arka ja herkkäkin aihe, ja ihan siis syystä. Ja tässä striimissä me ei paneuduta niihin eheytyshoitoihin itseensä kovin syvällisesti, koska niistä tosiaan voitaisiin pitää ihan kokonaan omia striimejä, jotka sitten myöhemmin tulee tänne kanavalle. Eli eheytyshoidoista itsestään puhutaan myöhemmin lisää. Ja tänään sitten käsitellään nimenomaan tämän kansalaisaloitteen sisältöä. Keskitytään niin kuin siihen. Ja ilmoitusluontoisesti, niin tänään ei ole afterpartya, johtuen siitä, että mulla on tänään menoa, niin en kerkeä sitä valitettavasti tänään pitämään. Mutta toivottavasti saatte nyt tästä sitten, tästä käsillä olevasta striimistä nyt sitten paljon irti. Ja jos olet uusi tällä kanavalla, niin tervehdys, tervetuloa kanavalle. Mun nimi on Sametti ja mun tarina on se, että mä pidin itseäni nuorempana tosi monta vuotta transsukupuolisena miehenä ja mä kävin läpi hoidot naisesta mieheksi. Mä oon siis syntynyt biologisesti naiseksi, olen biologinen nainen, mutta siis koin olevani mies ja kävin ihan ne lääketieteelliset hoidot läpi, myös juridiset hoidot. Juridiset, ne vaihdetaan henkilötunnusta ja kaikkea tämmöistä. Ja elin monta vuotta miehenä, mutta sitten mä tulin siihen lopputulokseen, että mun ei olisi sitä asiaa pitänyt tehdä ja halusin palata elämään sit naisena, mutta koska ne transhoidot on ihan oikeasti peruuttamattomia, niin mä en sit saa vaikka tätä ääntä sit koskaan pois. Mutta mä oon myös lesbo, eli siis homoseksuaali. Niin siitä syystä tämän tyyppiset aiheet, mistä nyt tänään puhutaan, niin kiinnostaa mua, koska tämä aihe tosiaan siis myös koskettaa mua monella tavalla. Ja hieman teetä naamariin ja lasken ton teekupin nyt kokonaan pois tuosta käsistäni, niin lähdetäänpä sitten saman tien vilkaisemaan tätä kansalaisaloitetta. Niin, mä jaan teille mun ruudun tästä. Eli tässä on tämä kansalaisaloite. Tämä on siis tämmöisellä kansalaisaloite.fi-sivustolla nimellä Rikkomaton kielletään eheytyshoidot. Ja alun perin siis 2023 vuonna tämä on jätetty. Ja tämä on nyt sitten ollut jonkin aikaa tuolla eduskunnan käsittelyssä. Ja tämä on nyt jo toinen kerta, kun noi aktivistit koittaa saada eheytyshoitoja kiellettyä Suomessa. Et se edellisen kampanjan nimi oli Ehjänä syntynyt. Ootte ehkä te, jotka seuraatte tätä aihetta, niin ehkä muistatte sen. Ja miksi mä nyt halusin tästä tänään puhua, niin mun on pitänyt iät ja ajat puhua eheytyshoidoista täällä kanavalla, mutta sitten se on jotenkin aina jäänyt muiden asioiden jalkoihin, kunnes muutama päivä sitten SETA lähetti uutiskirjeen, missä he rupes puhumaan tästä kansalaisaloitteesta ja sen etenemisestä eduskunnassa, niin mä ajattelin, että nyt on sitten hyvä paikka aloittaa tästä puhuminen. Joo, eli vilkaistaan vähän, että mitä tässä sanotaan, ja sitten lähdetään keskustelemaan siitä, että mikä tässä nyt oli ongelmana, että minkä takia mä pidän tätä lakialoitetta itse asiassa tosi huonona. Ja sitten sen jälkeen katsotaan, että mitä se eduskunta on sanonut tästä asiasta, kun tämä on tosiaan eduskunnan käsittelyssä nyt ollut jonkin aikaa. Elikkä tässä sanotaan, että
Kansalaisaloitteen tavoitteena on kieltää hoidot, jotka tähtäävät seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen niin kutsuttuun eheyttämiseen, eli seksuaalisuuden muuttamiseen heteroksi ja tai sukupuolen muuttamista cis-sukupuoliseksi. Kansalaisaloitteen nimi juontuu siitä, ettei seksuaalisuutta tai sukupuolta voi rikkoa, joten tällöin ei ole mitään, mitä korjata tai eheyttää. Eheytyshoidoilla ja terapioilla tarkoitetaan seksuaalisen suuntautumisen tai sukupuoli-identiteetin muuttamiseen tähtääviä hoitomuotoja. Ne pohjaavat vääristyneeseen ajatukseen, jonka mukaan heteroseksuaalisuudesta eroava seksuaalinen suuntautuminen tai syntymässä määritellystä sukupuolesta eroava sukupuoli-identiteetti olisivat jotenkin parannettavissa ja korjattavissa, eli eheytettävissä. Ja nyt jos katsoit edellisen striimin, missä oli aiheena niin sanottu setalainen lore, niin saatoit ehkä huomata, että tässä alkoi tulemaan välittömästi lorea. Jos et ole kattonut sitä mun edellistä striimiä, niin se on linkattuna tuossa description boxissa, että jos ihmettelet, että mitä ihmeen lorea, mitä mä tarkoitan sillä, niin siitä tosiaan on pidetty aikaisemmin striimi, ja mun omasta mielestäni se lore-video, joka on nyt linkattuna tuolla alla, niin on varmaan yksi mun kaikkein tärkeimmistä videoista. Että mä toivoisin, että jos mun pitäisi valita joku yksi video, jonka mä toivoisin, että kaikki ihmiset, kaikki suomalaiset näkis mun kanavalta, niin tämä lore-video on aika siellä niin kuin top 3 nyt ainakin. Niin sieltä voitte käydä katsomassa, jos ette ole kattonut. Mutta halusin vaan huomauttaa, kun tosiaan siitä loresta keskusteltiin silloin aikaisemmin. Mutta tässä striimissä mä en mene loreen tarkemmin, koska siis pelkästään siitä, että mä analysoin tämän kansalaisaloitteen, tämän pelkän kieliasun läpi, niin me voitaisiin pelkästään siitä pitää kokonaan oma striimi, jotenka siitä syystä mä nyt skippaan tämän analyysin tässä striimissä kokonaan, ja käsitellään nyt sitten sitä, että mitä tämä niinku hakee. Niin halusin vaan huomauttaa. Ja mä siis en lue tätä nyt kokonaan läpi, koska sit me liikaa harhaudutaan sit pois siitä, että mitä mä haluan tänään sanoa. Ja sitten tässä sanotaan, että tämän kansalaisaloitteen tavoite on siis se, että nämä niin sanotut eheytyshoidot erikseen kriminalisoidaan Suomessa. Eli että niin kuin eheyttäminen itsessään olisi niin kuin rikollista toimintaa, silleen, että se on erikseen merkattu lakiin, että kyseessä on toi rikollinen toiminta. Ja tosiaan mainitsin, että SETA lähetti uutiskirjeen pari päivää sitten liittyen tähän asiaan. Niin vilkaistaanpa, mitä SETA sanoi. Tässä ollaan nyt SETAn sivuilla. Eli tällaisen ne lähetti. Joku täällä sanoi, että voitko liittää sen videon tähän videon kuvaukseen myöhemmin. Se on siellä jo. Kaikki linkit, mitä mä niinku käyn tässä nyt läpi, tai mitä mahdollisesti haluatte myöhemmin katsoa, niin kaikki on täällä description boxissa linkattuna jo valmiina. Eli käykää sieltä katsomassa. Täällä on by the way, toi YouTube sensuroi ihan sikana teidän kommentteja. Pieni hetki. Niin mä julkaisen täältä. Et jos tosiaan huomaatte, että YouTube sensuroi teidän kommentteja, niin johtuu siitä, että joku johonkin on nyt narahtanut. Mutta joo, tosiaan olemme nyt SETAn sivuilla. Ja siinä on otsikkona, että hallituksen on kunnioitettava eduskunnan ja kansan vaatimusta ja valmisteltava eheyttämistoiminnan kieltävä laki. Ja sitten on kuvassa lukee, että stop eheytystoiminta, kielto saatava lakiin. Ja tässä on kampanja, että ne kerää allekirjoituksia nyt tämmöisellä kamppiksella. Ja tässä he sanoo, että
Oikeusministeriön on toimittava niin kuin eduskunta päätti ja aloitettava lain valmistelu. Oikeusministeri Leena Meri on vitkutellut asian kanssa, vaikka lakivaliokunnan mietinnössäkin todettiin, että valmisteluun tulee ryhtyä ripeästi. Jopa apulaisoikeuskansleri on ollut huolissaan ministerin toimimattomuudesta. Oikeusministeri Leena Meri, suomalaiset haluavat tämän lain. Vetoa kanssamme oikeusministeriin, jotta ministeriö ryhtyy välittömästi valmistelemaan eheyttämistoiminnan kieltävää lainsäädäntöä. Ja sitten sä voit tässä tosiaan allekirjoittaa tällaisen vetoomuksen, ja miten mä nyt tulkitsen tämän niin, että tässä tehdään nyt poliittista painostamista. Eli SETA nyt kerää nimiä tai tämmöistä nimilistaa, jonka avulla ne koittaa tätä oikeusministeri Leena Merta niin nyt painostaa, jotta tätä asiaa kiirehditään. Mutta katsotaan sitten, että mitä täällä pohjalla sitten sanotaan. Täällä sanotaan, että kun tosiaan siis mulla on pari ongelmaa nyt, että minkä takia mä pidän koko tätä kansalaisaloitetta siis huonona. Ja niistä ensimmäinen on nyt se, että tässä koko aloitteessa ei määritellä ollenkaan sitä, että mitä niin kuin eheytyshoidot oikeastaan on. Eli että mihin nämä niin kuin viittaa niillä. Että täällä tosiaan sanotaan, että eheytyshoidoilla ja terapioilla tarkoitetaan seksuaalisen suuntautumisen tai sukupuoli-identiteetin muuttamiseen tähtääviä hoitomuotoja. Mutta mitä hoitomuotoja? Mitä ne on tarkalleen, ne hoitomuodot, jotka te haluatte nyt kriminalisoitaviksi? Niin sitä ei määritellä, ei missään tässä koko tässä, että mitä nämä niin kuin tarkalleen ottaen haluaa kriminalisoitavaksi, mitä pidetään eheytyshoitona. Jos mä näen jossakin eheytyshoitoa, niin mistä mä tunnistan sen? Mistä mä tunnistan, että tämä on nyt sitä eheytyshoitoa, jonka te haluatte kiellettäväksi? Eli niin kuin tämä on epämääräinen, tämä on epämääräisesti laadittu. Se on se mun ensimmäinen ongelma nyt tässä tosiaan. Ja kun me sitten katsotaan tätä SETAn sivua, niin täällä taas sitten todetaan, että eheyttämistoiminta Suomessa pitää sisällään muun muassa demonien tai pahojen henkien pois ajamista, feminiinisyys- tai maskuliinisuusharjoituksia, uhkaavana miellettyjen ystävyyssuhteiden lopettamista ja yksilö- ja ryhmäterapiaan osallistumista. Toimintaan voi liittyä myös yksilön eristäminen yhteisöstään, pakottaminen muuttamaan toiseen maahan ja pakkoavioliittoja. Tämä on järkyttävää. Löytyy siis tästä kappaleesta. Niin sillä siis demoneita. Demoneita ajetaan ulos. Eli mistä te nyt puhutte tässä? Miksi SETA puhuu jostain demonien ulosajamisesta? Mutta sitten seuraava ongelma, mikä mulla on nyt tämän koko homman kanssa, on se, että tässä kansalaisaloitteessa niputetaan toi homous ja transsukupuolisuus samaan semmoiseen nippuun. Eli että niin kuin tässä puhutaan sillai vuoron perään seksuaalisesta suuntautumisesta ja vuoron perään sukupuolesta. Ja homous ja transsukupuolisuus ei ilmiöinä ole sama asia. Eivätkä ne myöskään ole millään tapaa verrattavissa toisiinsa. Eli niin kuin meidän niin kuin täytyy erotella toisistaan, että milloin NS koitetaan eheyttää homoa ja milloin koitetaan eheyttää transihmistä, koska ne ei ole niin kuin millään tapaa verrattavissa toisiinsa. Ja meidän täytyy niin kuin tässä koko tässä eheytyskeskustelussa meidän pitää ottaa huomioon esimerkiksi semmoinen juttu, että homous esimerkiksi ei tarvitse mitään hoitoja. Homouteen ei liity mitään hoitoja. Homo ei tarvitse, niin kuin ollakseen homo, niin homo ei tarvitse mitään hoitoja.
Kun taas sitten tähän transjuttuun liittyy ihan olennaisesti kaikki nämä tämmöiset kehonmuokkaushoidot, siis ihan nämä hormonihoidot ihan leikkauksia myöten. Sitten liittyy nämä, että vaihdetaan nimeä, vaihdetaan henkilötunnusta ja kaikkea tällaista. Ja homouteen ei liity mitään tämmöisiä. Ja mä haluan nyt näyttää teille yhden hassun meemin, joka nyt ei varsinaisesti liity mitenkään mihinkään, mutta tosiaan se on iso ongelma tässä koko sateenkaariliikkeessä, että ne niin kuin niputtaa tämmöisiä hyvin niin kuin voimakkaasti toisistaan eriäviä ilmiöitä sellaiseen samaan pakettiin, ja sitten niin käsittelee tämmöisiä eri ilmiöitä samanaikaisesti, vaikka oikeasti niitä pitäisi käsitellä erikseen. Niin se on semmoinen iso ongelma tässä koko tässä niin kuin sateenkaariliikkeessä. Niin ootte ehkä nähnyt tuolla netissä tämmöisiä meemejä, joissa vertaillaan keskenään homoliikettä ja sitten transliikettä. Niin tämä nyt ei tosiaan varsinaisesti liity mitenkään mihinkään, mutta mun mielestä nämä on tosi hauskoja, koska näissä tiivistetään jotakin olennaista siitä, että miten toi homous ja transsukupuolisuus eroaa toisistaan ja miten homoliike eroaa tästä transliikkeestä. Niin. Että tosiaan homouden käsittely yhteiskunnassa on ihan oikeasti lopulta juurikin niin yksinkertaista, että annetaan niiden homojen vaan olla. Elikkä niin kuin homous tai homouden olemassaolo ei sillai tarvii muilta ihmisiltä mitään toimenpiteitä. Se on ihan oikeasti lopulta niin yksinkertaista, että annetaan niiden homojen vaan olla. Kun taas sitten tosiaan tähän transasiaan liittyy vaikka ja mitä asioita, ja muun muassa sit siihen liittyy se, että transihmiset niin kuin voidakseen olla sitä, mitä he yrittävät olla tai haluavat olla, niin koko tämän niin kuin muun yhteiskunnan täytyy vähän niin kuin leikkiä siinä mukana. Ja homous ei tarvitse tällaisia leikkejä, samanlaisia leikkejä, mitä tämä transhomma vaatii. Ja tarkoitan siis leikeillä nyt sitä, että henkilö on ihan vakavissaan sitä mieltä, että hän on oikeasti jotakin sellaista, mitä hän ei sit konkreettisesti ole. Ja jotta hän voi sit elää haluamallaan tavalla, niin kaikkien muiden ihmisten pitää uskoa sitten, että hän on niin kuin jotain muuta kuin mitä hän nyt sitten konkreettisesti on. Niin siinä on iso ero. Eli tosiaan sitten se ongelma on siis se, että tässä lakialoitteessa ei määritellä, että mitä se eheytys tarkalleen ottaen on. Ja tuossa lakialoitteessa puhutaan tuosta homojen muuttamisesta heteroksi tai sitten transihmisten muuttamisesta cis-sukupuoliseksi. Ja nyt se cis-sukupuolinen on jo sitä Setan Lorea, mutta mä skippaan nyt sen tässä. Mutta sitten Seta rupeakin puhumaan jostain niin kuin demonien ulosajamisesta. Eli Setan tässä tekstissä viitataankin nytten tämmöiseen niin kuin uskonnolliseen tämmöiseen hörhöilyyn, mitä ei siinä alkuperäisessä siinä niin kuin kansalaisaloitteessa ei ollut mainintaa, että he puhuu nimenomaan uskonnosta. Ja mitä tulee uskonnolliseen eheyttämiseen, niin se on ihan oikea juttu. Tämmöistä niin kuin uskonnollisia eheytyshoitoja on Suomessakin ihan oikeasti olemassa. Niitä tehdään nykyäänkin Suomessa ihan oikeasti. Mä oon tuntenut ihan IRL sellaisia ihmisiä, jotka on ollut tällaisissa uskonnollisissa eheytyshoidoissa, ja heidän tarinat on lähes poikkeuksetta todella, todella hurjia. Niin kuin, joo. Mutta niin kuin, mitä niissä hoidoissa tapahtuu, minkä takia niihin mennään, niin vilkaistaanpa nyt sitten seuraavaksi näitä uskonnollisia. Tässä on Ylen artikkeli. Tämä on by the way myös linkattuna tuolla description boxissa, että jos haluat lukea sille ihan omalla ajalla, niin kaikki linkit löytyy tuolta
description boxista. Myös se Lore-striimi, että jos et ole sitä katsonut, niin suosittelen, että menet katsomaan tämän striimin jälkeen. Eli otsikko kuuluu, että näin homoseksuaaleja käännyttävät eheytyshoidot toimivat. 25-vuotias Johannes Poikkimäki kertoo, millaiseen paineeseen hän joutui vuosiksi. 13-vuotiaana tulin kaapista ulos ja tunti sen jälkeen musta rukoiltiin homouden henkeä ulos tai homouden henkeä pois. Ensimmäiset ajatukset siitä, että 13-vuotias Johannes voisi eheytyä, syntyivät hengellisellä leirillä. Iltamissa ylistettiin Jumalaa, saarnattiin ja jaettiin todistuksia. Ja jos et tunne näitä tämmöistä uskisporukoiden kielenkäyttöä, niin todistus on siis uskisporukoiden kielenkäytössä semmoista, että joku kertoo tarinan siitä, että millä tavalla Jumala on vaikuttanut hänen elämässä, että miten niin kuin Jumala on tehnyt jotakin hänen elämässä. Jossain vaiheessa sai mennä eteen hengellisten vanhempien tai pastoreiden esirukoiltavaksi, pyytää esimerkiksi sairauden parantamista. Mun tapauksessa mä pyysin, että voisiko he saada musta homouden pois. Halusin siinä tilanteessa kokea jotain suurempaa. Monet aina sanoi, että siinä kokee jonkinlaisen valaistumisen tai tuntee, että pyhä henki tärisyttää sua. Mutta aika tyhjäksi se jätti ne hetket sitten. Tarve ja halu eheytyä oli iskostettu syvälle. Eli tässä nyt puhutaan jostain hengellisistä vanhemmista ja pastoreista, niin tämä viittaa nyt siihen, että tämä henkilö, tämä Johannes, niin ei ole ollut missään NS-suuressa kirkkokunnassa, vaan hän on ollut jossain varmaan herätysliikkeessä tai jossain muussa tällaisessa evankelisessa jossakin porukassa. Tälleen ihan huomautus vaan. Johannes koki painostusta yhteisönsä suunnalta, sillä hengelliset vanhemmat olivat Johannekselle esikuvia. Kun nämä esikuvat uskoivat Johanneksen mahdollisuuteen eheytyä, ei hän halunnut tuottaa pettymystä. Mulle oli lapsuudesta saakka tehty selväksi, että homoseksi on syntiä. Kun on pienestä saakka kuullut tollaista ja alkaa kokemaan fiiliksiä, niin tietty sitten ahdisti ja halusi muuttua. Kukaan ei sanonut, että Johannes, sä tarvit pelastusta, vaan se oli ennemmin se oma helvetin pelko. Perhe ei pakottanut Johannesta eheytyshoitoihin, eikä hän niistä oikeastaan perheelleen maininnut. Mun perhe on tosi hengellinen, että sitä kautta toki ajauduin näihin meininkeihin. Paljon siinä oli hyvää, mutta monesti tällaisissa on kääntöpuolena se, että sellainen näkymätön pahuus naamioidaan tahattomasti hyvään. Sen mä tiedän, että kukaan näistä hengellisistä vanhemmista ei halunnut mulle pahaa. Kukaan ei ollut, että hyi homo, vaan hekin pelkäs, että joudun helvettiin. Johannesta koitettiin eheyttää aina 17-vuotiaaksi asti läpi hänen teini-ikänsä ja hän teki kaikkensa muuttuakseen. Hän katseli YouTubesta amerikkalaisten pastoreiden puheita, paastosi ja oli selibaatissa. Pääasiassa Johanneksen eheytyshoito tapahtui rukouksen voimalla. Monesti se meni niin, että pastori pyysi pyhää henkeä ohjaamaan keskustelua. Hän pyysi mua toistamaan tämän tyyppistä lausetta. Olen Johannes ja en ole homoseksuaali. Tämä homouden henki on saatanasta ja se saadaan minusta ulos Jeesuksen nimessä. Aamen. Tässä lisää kuvia. Mä en lue tätä kokonaan, että jos haluat lukea koko artikkeli, niin se on linkattuna tuolla. Vilkaistaan toista esimerkkiä. Tämä on Kirkko ja kaupungin tämmöinen artikkeli, mikä itse asiassa tämä artikkeli käsittelee ihmisten Jumalan näkemystä, mutta mä luen tästä lyhyen pätkän, koska tässä käsitellään tällaista uskovaista homoa, jonka nimi on Patrick Tiainen. Tässä on hänen kuva. Niin tämä on sellainen henkilö, jolla on erittäin hurja tarina. Et jos et ole koskaan kuullut Patrick Tiaisesta, niin suosittelen ehdottomasti, että googlaat hänet ja katot, että mitä hänelle on tapahtunut. Tämä on ihan crazy tämä hänen tarina. Mutta mä luen vain lyhyen pätkän nyt tästä hänen tarinasta. Sinun elämälläsi on tarkoitus,
Jumalalla on suunnitelma sinun varallesi. Jumala rakastaa sinua juuri sellaisena kuin olet. Niin 15-vuotiaalle Patrik Tiaiselle kerrottiin rippileirillä. Tuohon aikaan Pohjanmaalla ruotsinkielisten seurakuntien ripareilla puhuttiin kielillä, profetoitiin, ylistettiin ja opetettiin lopun ajoista. Henkilökohtaista uskoa painotettiin ja myös Patrik tuli uskoon. Pian Tiaiselle valkeni, ettei Jumalan ehdoton rakkaus ollutkaan hänen kohdallaan täysin ehdotonta. Siihen tuntui liittyvän mutta tämä yksi asia pitää hoitaa. Tämä yksi asia oli se, että Tiainen oli 6-vuotiaasta asti tiennyt tykkäävänsä pojista. Rippileirin ilmapiiri tuntui niin luottamukselliselta, että hän uskalsi kertoa siitä. Rippikoulun jälkeen Tiainen yritti vuosia hoitaa pois sen yhden asian. Hän kävi eheytysterapiassa ja seminaareissa ja luki aihetta käsittelevää self-help-kirjallisuutta. Eheytyksessä ensimmäinen opetus oli, että homoseksuaalisuutta ei ole olemassakaan. Minulle sanottiin, että älä ikinä sano olevasi homoseksuaali. Et sinä ole homo, sinä olet rikki. Sinulla on isähaava. 8 vuotta myöhemmin olin yhdellä parkkipaikalla, kun minun oli yhtäkkiä pakko sanoa ääneen, että hitsi vieköön, en minä ole rikki. Minä olen homo. Ja tässä jutut, mitä näissä nyt sanottiin, niin nämä on hyvin tyypillisiä tämmöisiä juttuja, mitä näistä eheytyshoitoihin liittyen sanotaan. Esimerkiksi toi, että ei mitään homoja ole olemassakaan, vaan on olemassa ainoastaan rikkonaisia heteroita, ja sinustakin saadaan hetero, kun vaan pääset nyt yli siitä jostain niin kuin mielenterveyshäiriöstä, joka sulla nyt on. Että he niin kuin kieltää kokonaan homouden olemassaolon, että myös mulla on kokemusta tästä. Mutta tosiaan, eli huomasitte näistä pätkistä, että tämä eheytys on näiden ihmisten kohdalla ollut siis nimenomaan uskonnollista, ja kaikki nämä kokemukset liittyy uskonnollisiin konteksteihin, eli kaikki, että mitä heille tehtiin, oli niin kuin lähtökohtaisesti uskonnollista. Kaikki tapahtui uskonnollisessa kontekstissa ihan niin kuin sitä maailmankuvaa ja kaikkea myöten. Ja nämä esimerkit nyt oli homoja, siis homomiehiä, mutta minkälaista sitten mahtaisi olla sitten joku transsukupuolisen eheytys, niin en ole ihan varma. Mutta mä oon nähnyt videokuvaa semmoisesta yhdestä uskonnollisesta tilaisuudesta, missä oli ilmeisesti tämmöinen jonkinlainen tämmöinen henkilö, jolla oli jotain tämmöistä sukupuoliristiriitaa tai jotain. Ja tämä videokuva, jonka mä näin, niin oli siis ihan Suomesta. Niin, niin siinä videolla hän oli selvästi siis hyvin semmoisessa kiihtyneessä ja ahdistuneessa semmoisessa mielentilassa. Hän oli silmät kiinni semmoisen mikrofoni kädessä, että jos olet koskaan käynyt näissä tämmöisissä evankelisten piirien tällaisissa uskonnollisissa tapahtumissa, niin siellä on tyypillistä semmoinen, että niin mikrofoni kiertää ja sitten ihmiset niin sopottaa semmoista uskonnollista semmoista niin siihen mikkiin ja vähän niin kuin tilittää heidän omaa kokemusta ja pyytää just Jumalalta apua tai jotain tämmöistä, niin tämä oli semmoinen tilanne, missä sitten tämä henkilö, niin se sopotti sit siitä, että hän niin kuin, nyt mä en muista niitä tarkkoja sanoja, mitä hän sanoi, mutta hän oli siis miespuolinen henkilö, joka puhui siitä, että hän oli joskus pukeutunut mekkoon, ja hän oli selvästi hyvin ahdistunut siitä, että hän koki tällaista mielenkiintoa pukeutua mekkoon. Ja sitten hän koki niin kuin selvästikin, että hän oli tehnyt jotakin hyvin väärää ja pahaa, ja että hän ei saisi niin tehdä. Ja sitten hän siinä niin kuin rukoili vähän selvästi kiihtyneessä tilassa sitä, että hän niin kuin toivoo, että hän pääsisi eroon tästä hänen tästä kiinnostuksen kohteestaan pukeutua mekkoon, niin en sitten tiedä, että onko nämä transihmisten eheytykset sitten jotain niin kuin tämmöistä, että en tiedä. Mutta joo, siis niin. Eli tämä uskonnollinen eheytys on siis hyvin tämmöistä asenteellista. Siinä selvästi arvotetaan tilanteita silleen, että on jotakin epätoivottavaa ja pahaa ja jotakin toivottavaa ja hyvää.
ja sitten sitä sun käytöstä tai sun toimintaa arvotetaan sit joko hyväksi tai pahaksi tai oikeaksi ja vääräksi sen perusteella sitten, että niin. Ja sitten siinä pyritään kohti jotakin tosi selvää päämäärää, elikkä siinä on hyvin selkeä tämmöinen agenda. Eli on jotakin, mistä pitää päästä eroon, ja tilalle täytyy tulla jotakin. Et siinä on hyvin tämmöinen selkeä, että mitä tavoitellaan ja miksi tavoitellaan. Ja hei, täällä nyt YouTube sensuroi ihan hulluna teidän kommentteja. Mä koitan täältä nyt välillä painella näitä täältä, mutta siis ihan joo. Mutta joo, siis tosiaan tämä on siis hyvin tällaista voimakkaan asenteellista ja tämmöistä, että siinä on selkeästi joku agenda, joku päämäärä, jota kohti sit pyritään. Ja tämmöinenhän ei sit ole, tämä eheytyshoito, niin ei ole missään nimessä verrattavissa esimerkiksi sit niinku neutraaliin psykoterapiaan, koska neutraalissa psykoterapiassa potilaalle tarjotaan semmoinen neutraali tila käsitellä niitä hänen kokemuksia tai tuntemuksia, joita hänellä on. Ja psykoterapiassa ei ole jotakin sellaista selkeää päämäärää, johon me nyt tässä pyritään, vaan siinä vaan niin kuin, ohjataan sitä ihmistä käsittelemään sitä hänen kokemusta, mutta mihin suuntaan se sitten lähtee, niin kuin, mihin johtopäätökseen hän tulee, niin ei ole niin kuin sellaista loppupäämäärää. Ja nyt kun me puhutaan näistä eheytyshoidoista, niin se on tullut nyt huomattua moneen kertaan sekä Suomessa että maailmalla, että tässä on vaarana nyt sitten se, että tämä psykoterapia tulee vedetyksi mukaan niin kuin tähän eheytyshoitokeskusteluun. Eli semmoinen eräänlainen semmoinen aktivistien painostuksen uhka on ihan todellinen. Siis aktivistien painostuksen uhka on ihan todellinen. Ja ammattilaiset, eli siis terveydenhuollon ammattilaiset, esimerkiksi lääkärit, niin on eri puolella maailmaa huomannut nyt näistä transpotilaista. Eli nyt huomaatte, niin kun, nyt kun mä lähden tästä keskustelemaan, niin te huomaatte välittömästi, että miksi se on ongelma, että tässä kansalaisaloitteessa on nyt ympätty homot ja transihmiset samaan kategoriaan. Ja sen sijaan, että puhuttaisiin sillä ihan täysin erikseen homojen eheyttämisestä ja sitten transihmisten eheyttämisestä. Kun tosiaan, mitä tulee nyt näihin transihmisiin, niin ammattilaiset, eli siis niin kuin lääkärit ja terapeutit, psykoterapeutit on eri puolilla maailmaa huomanneet näistä heidän transpotilaistaan sellaisen asian, että tietyt asiat korreloi tämän transsukupuolisuuskokemuksen kanssa. Eli että niin kuin, lääkäreiden potilasryhmissä toistuvasti nousee esiin erilaisia taustaongelmia, jotka on näillä ihmisillä hoitamattomia, mutta jotka olisivat täysin hoidettavissa. Tästä on täällä kanavalla useaan kertaan puhuttu, että mitä ne taustasyyt voi mahdollisesti olla. Että jos olet täysin uusi katsoja, niin kannattaa mennä selaamaan noita vanhoja videoita, että sieltä löytyy materiaalia, ja tästä tullaan jatkamaan vielä tulevaisuudessa varmastikin monta kertaa, että mitä ne niin kuin voi olla ne taustasyyt siellä taustalla. Ja esimerkiksi semmoinen tosi kuuluisa tapaus on semmoinen kuin kanadalainen Kenneth Zucker. Hän oli, mä nyt en muista, oliko hän psykologi, psykiatri vai psykoterapeutti, joku näistä. Niin hän oli sellainen, että niin kuin aktivistit sai hänet pistettyä ihan viralta, koska tämä Kenneth Zucker oli huomannut hänen potilaissaan semmoisia tiettyjä samankaltaisuuksia, ja hän niin kuin siis niissä taustasyissä, ja hän sitten niin kuin rupesi miettimään, että miten hän voisi puuttua tähän, ja hän sitten sai sellaisen prototyypin suunniteltua, tai niin kuin hän kehitti prototyypin, että miten transkokemusta voitaisiin psykoterapeuttisesti hoitaa. Ja tästähän sitten transaktivistit raivostui aivan täysin, ja olivat sitä mieltä, että tämä Zucker tekee eheytyshoitoja, ja he sai Zuckerin pois viralta. Että Zuckerin että missä hän oli töissä tämä klinikka, niin se niin kuin suljettiin, koska aktivistit niin kuin hyökkäs hänen kimppuun niin kovasti. Eli nämä aktivistit on ihan oikeasti todella vihaisia,
ja ne ihan oikeasti tulee ja hyökkää kimppuun ja järkkäilee ihan tämmöisiä järkyttäviä tämmöisiä niin kuin kampanjoita sitten ja saa ammattilaisia laitettua viralta. Ja sitten toinen tämmöinen lääkäri, kenet mä itse niin kuin tiedän, on tämmöinen brittiläinen As Hakem, hän on psykiatri koulutukseltaan, ja hän on hänen omassa työssään psykiatrina työskennellyt näiden transkokevien ihmisten kanssa. Mulla on hänen kirja, by the way, mutta nyt se on tuolla jossain kaapissa. Niin hän on myös tämmöinen esimerkki, että hän huomasi, että hänen transpotilaat on taustoiltaan hämmästyttävän samankaltaisia. Ja heillä oli hämmästyttävän paljon sellaisia taustaongelmia. Ja tämä As Hakem sitten lähti kehittelemään terapiamuotoa, jolla hän pystyisi hoitamaan niitä taustajuttuja. Mutta sitten hän sanoi jossakin kohdassa, että kun Britanniassa on myös ollut vireillä tämmöinen eheytyshoitojen kieltämiseen pyrkivä tämmöinen lakiehdotus, niin hän sitten jossakin kohtaa totesi, että jos se lakiehdotus menee läpi, niin hän vaan niin kuin suorilta käsin lopettaa sen terapiatyöskentelyn, mitä hän on tehnyt, koska se niin kuin luettaisi sit siinä uudessa järjestelmässä, niin se luettaisi sitten eheytyshoidoksi, ja hän oli sitten todennut, että hän ei vaan nyt niin kuin jaksa tapella tämän systeemin kanssa, että hän vaan sitten niin kuin lopettaa kokonaan. Ja Suomessa olette kaikki varmasti kuullut sellaisen nimen kuin Riitta-Kerttu Kaltiala, niin hän on sitten taas tämmöinen suomalainen esimerkki tästä. Et mä oon esimerkiksi ollut tämän Kaltialan semmoisessa seminaarissa, missä hän kertoi hänen siitä potilastyöskentelystä, ja myös hän huomasi, että hänen potilailla on monia sellaisia taustajuttuja. Ja hän sanoi esimerkiksi siinä yhdessä seminaarissa, missä mä olin, hän sanoi siinä, että se, että mikä sai hänellä itsellään hälytyskellot soimaan alun perin, oli se, että kun hänen klinikalle alkoi tulla näitä transpotilaita, niin hän huomasi sitten, että ne potilaat oli täysin erilaisia kuin mitä tuon lääketieteellisen kirjallisuuden perusteella tämmöisten transpotilaiden olisi pitänyt olla. Eli hänen niin kuin se semmoinen potilasprofiili oli, että tulikin ihan toisenlaisia potilaita kuin olisi pitänyt tulla. Ja hän on sitten kanssa pystynyt erittelemään, että minkälaisia ne on ne syyt siellä taustalla, jotka voi sit mahdollisesti vaikuttaa ihmisillä siihen, että ne kehittää tällaisen transidentiteetin. Ja hänen tämä tiimi on sitten kehitellyt erilaisia hoitomuotoja tähän. Tästä tulee erikseen joko video tai striimi, että mä haluan kertoa teille, että mitä mä opin siinä seminaarissa, koska se oli hyvin kiinnostavaa. Mutta mikä mun pointti nyt tässä nyt on, että miksi mä niin kun nostin nämä ammattilaiset tähän nyt esiin, niin tosiaan pointti on se, että koko tämän transasian kanssa mennään vaan entistä syvempään suohon silloin, kun ammattilaisten kädet sidotaan. Ja se, mikä on vaarana tosiaan tässä tämmöisissä niin kuin eheytyskieltohommissa, on se, että tämä psykoterapia tulee vedetyksi mukaan nyt tähän, ja ammattilaisten kädet sidotaan, ja ammattilaiset ei enää pysty auttamaan ihmisiä tai tekemään vaikka taustatutkimusta ollenkaan, koska niin kuin heillä on vaarana se, että he menee niin kuin viralta. Ja ulkomailla tästä on tosiaan olemassa jo esimerkkejä, missä ammattilaisia on estetty tekemästä heidän työtään tai heidän tutkimustyötään, ja heitä on myöskin jo pistetty ihan viroilta tai viralta. Ja sitten toinen semmoinen juttu, mitä mä haluaisin, niin kuin, että saisi enemmän yhteiskunnassa nyt tilaa, mutta jotka eivät saa tilaa yhteiskunnallisessa keskustelussa, koska tämä eheytyshoitojuttu tai tämä narratiivisen ympärillä on nyt sitten, että aktivistit niin kuin johtaa tätä keskustelua, ja hirveän helposti vähän kaikki sitten tulee silleen leimatuksi eheytyshoidoksi tai joksikin niin kuin homovastaisuudeksi, vaikka oikeasti ei olisi siitä kysymys, niin on tosiaan sellaiset asiat kuin ensinnäkin detransitio-ilmiö. Kaikki, jotka olette tätä kanavaa katsonut, niin tämä on teille tuttu, että niin kuin aktivistit ei halua kuulla, että mitä sanottavaa detrans-ihmisillä on, että niin kuin mitkä ne voi olla ne syyt siellä taustalla, että joku niin kuin päätyy kyseenalaistamaan hänen transidentiteettiä, miksi joku vaikka ajattelee, että hän ei olisi koskaan pitänytkään niihin transhoitoihin alun perinkään mennä. Ja nyt transhoitojen katuminen on sen verran vakava ilmiö,
että meidän ihan oikeasti täytyy tutkia sitä, että mitä ne on ne taustasyyt siellä taustalla, ö, jotka olisi olleet hoidettavissa ennen kuin henkilö pääsee sit menemään ennen kuin henkilö päätyy menemään transhoitoihin turhaan ja sitten katumaan niitä, koska se on niin kuin niiden potilaiden vaarantamista, heillä ei ole tietoa saatavilla tai että tätä niin kuin yhteiskunnallista keskustelua tämän aiheen ympärillä sillä koitetaan tukahduttaa. Täällä nyt ihan hulluna juoksee tämä kommenttiboksi koko ajan, mitäs täällä nyt tapahtuu kommenteissa? Mun on nyt tosi vaikea seurata tätä keskustelua, kun täällä tuntuu, että on niin kuin noi kommentit koko ajan YouTube sensuroi näitä ja mä en nyt saa täältä kiinni. Okei, mutta jatketaan. Mä koitan nyt saada selitettyä tämän homman, koska mä nyt arvasin sen, että tämä keskustelu menee sellaiseksi, että ennen kuin ihmiset kuuntelee edes loppuun, että mitä mä yritän sanoa, niin sitten kaikilla on mielipide nyt sitten tästä asiasta. Ennen kuin olette edes kuulleet, että mikä mun pointti on, niin mä vähän niin kuin arvasin, että tämä menee tähän. Nyt mut tukkaa lähtee taas päästä ihan hulluna. Mutta joo, mulla on siis pointti, mihin mä nyt yritän tässä päästä, ja sitten katsotaan, että mitä olette siitä mieltä. Joo, eli mainitsin siis äsken että tämä detransitio-ilmiö on siis ihan todellinen. Siitä pitää voida puhua ja siitä pitää voida tutkia täysin vapaasti. Meidän pitää voida keskustella niistä taustasyistä, jotka voi ihmisellä aiheuttaa sen, että hän päätyy ajattelemaan olevansa väärässä kehossa tai väärässä sukupuolessa. Koska tämä aihe on liian vakava siihen, että tätä niin kuin hyssytellään yhtään millään tavalla. Mutta sitten toinen asia, joka päätyy hyssyteltäväksi tai jollakin tavalla semmoiseksi, että niin kuin niiden ihmisten asioita ei haluta kuulla, on tämmöiset niin sanotut ex-homot. Koska siis ex-homous on ihan oikea ilmiö. Oikeasti. Ja nyt ehkä tosi moni ajattelee, kun mä sanon ex-homo, niin nyt ne kuvittelee, että mä ehkä viittaan tällä nyt noihin niin kuin, tämmöisiin uskovaisiin, jotka on vaan sit päätyneet siihen lopputulokseen, että homous on jotenkin väärin. Mutta mä en tarkoita ex-homolla nyt tämmöistä niin kuin uskonnollista kontekstia ollenkaan. Koska jos olet koskaan ollut missään sateenkaariporukoissa mukana, tai sitten sellaisissa piireissä, jossa on hyvin paljon tällaisia ei-heteroita ihmisiä, esimerkiksi nörttipiireissä, niin sä tunnet ex-homoja, tai olet sellainen mahdollisesti jopa itse. Eli tämmöinen, että niin kun ihmiset päätyy uudelleen ajattelemaan tai uudelleen tulkitsemaan oman seksuaalisen suuntautumisensa, niin se ei ole millään tapaa ennenkuulumatonta. Mä oon tuntenut vaikka kuinka monta, ja tiedän, että monet teistä, jotka olette missään tällaisissa NS-sateenkaarevissa porukoissa ollut, niin tunnette niitä myös. Useita mahdollisesti. Ja tosiaan viittaan nyt sellaisiin konteksteihin, joihin uskonto ei liity yhtään millään tavalla. Elikkä mä en puhu nyt näistä uskoon tulleista tämmöisistä ex-homoista. Ja mainitsen tässä kohdassa myös sen, että on olemassa ihan samalla tavalla myös ex-heteroita. Elikkä niin kuin myös ex-heterot on ihan oikeasti juttu. Ja nämä on molemmat, ex-homot ja ex-heterot on molemmat ihan oikeasti todellinen ilmiö. Näitä tapahtuu koko ajan. Ja mistä tässä on nyt sitten kysymys? Esimerkiksi ihmisillä voi olla taustalla erilaisia mielenterveyteen liittyviä haasteita,
tai jonkinlaisia traumakokemuksia tai jotain tämmöisiä, jotka vaikuttaa sitten heidän vaikka kehokokemukseen tai heidän ihmissuhteisiin tai heidän maailmankuvaan tai tämmöiseen. Ja tämmöiset ihmiset, joilla on tosiaan tämmöistä mielenterveystaustaa, niin he voi semmoisen hämmentyneisyytensä takia päätyä tekemään asioita, joista he sitten myöhemmin toteaa, että tämä ei ollut hyvä juttu tai että tämä ei ollutkaan minun juttu. Ja siihen ei tosiaan tarvitse liittyä uskonto yhtään mitenkään. Ja nämä tällaiset erilaiset tämmöiset, niin kuin tämmöinen seksuaalinen hämmennys on oikea ilmiö. Ja näiden ihmisten täytyy saada puhua siitä ilman, että heitä leimataan, ja heidän täytyy voida saada siihen apua ammattilaisilta esimerkiksi ilman, että tulee uhkaa tällaisista niin kuin eheytyssyytteistä. Elikkä meillä täytyy olla yhteiskunnassa tilaa puhua näistä ilmiöistä, sekä detransitiosta että tästä ex-homoudesta tai ex-heteroudesta. Mä haluan nyt sitä tässä kuljettaa koko ajan mukana, koska ex-heterot on ihan samalla tavalla ilmiö kuin nuo ex-homotkin on. Jos et ole koskaan itse tuntenut näitä tämmöisiä ex-homoja, niin siinä voi esimerkiksi olla kysymys semmosesta, että henkilö tosiaan, joka on emotionaaliselta maailmaltaan jollakin tapaa niin kuin epävakainen eri tavoilla, ihminen voi siis olla niin kuin hyvin monilla tavoilla emotionaaliselta maailmaltaan epävakainen, niin hän saattaa hänen joitakin kokemuksia tulkita homoudeksi, vaikka siinä ei oikeasti ollut kysymys homoudesta. Elikkä se, että miten henkilö tulkitsee tilannettaan, niin siihen vaikuttaa se, että mihin johtopäätökseen hän sitten päätyy. Elikkä hän saattaa päätyä ajattelemaan, että olen homo, koska hän tulkitsee sen kokemuksensa homoudeksi. Mutta sitten kun hän tulee lisää ikää, tulee lisää itsetuntemusta, tulee vaikka vuosien terapia takana, niin sitten nämä ihmiset saattaakin huomata, että itse asiassa mun taustalla on tällaisia juttuja, jotka on vaikuttanut mun kokemukseen. Ja sitten hän uudelleen tulkitsee sen tilanteensa ja päätyykin sitten toisenlaiseen johtopäätökseen kuin mihin hän päätyi aikaisemmin. Ja nyt semmoinen yksi esimerkki, johon mä oon törmännyt todella monta kertaa, on tämmöiset ex-lesbot. Ja he on siis sellaisia naisia, joilla on ollut pitkällinen tommonen niin kuin seksuaalisen hyväksikäytön tausta nuorena. Elikkä heillä saattaa olla aivan järkyttävän traumaattista tämmöistä niin kuin seksuaalista hyväksikäyttöä tai raiskauksia taustalla. Ja hän on saattanut kokea sen jopa lapsena tai varhaisteininä tai teininä. Ja sitten tästä syystä, koska hänellä on tämä seksuaalitrauma, niin miehen tai miesten läheisyys hänessä aiheuttaa traumareaktion. Ja tästä syystä se niin kuin miesten läheisyys tuntuu hänestä ahdistavalta. Ja hän saattaa tämän kokemuksen tulkita, että niin kuin en ole hetero, vaikka oikeasti kysymyksessä on, niin kuin, on toi traumatriggeröityminen, ei homoseksuaalisuus. Ja sitten kun tällainen henkilö on tarpeeksi kauan sitten jossain terapiassa käynyt, niin sitten hän saattaa niin kuin saada hoitoa siihen, että se hänen niin kuin trauma hoidetaan pois. Eli tämä hänen seksuaalitrauma niin kuin lakkaa oireilemasta. Ja sen jälkeen hän saattaa todeta, että olinkin täysin hetero. Ja tämän tyyppisiä ex-lesboja niin mä oon hyvin paljon nähnyt. Ja olen seurannut myös netin kautta esimerkiksi heidän elämää. Niin tämä on nyt niin kuin yksi esimerkki tämmöisestä. Mutta sitten taas mikä on ärsyttävää tässä julkisessa keskustelussa on taas sitten se, että sitten kun tämmöiset ihmiset puhuu julkisuudessa, niin sitten ihmiset rupeaa kuvittelemaan, että kaikilla homoilla on joku trauma, mikä ei pidä paikkaansa. Esimerkiksi multa itseltäni semmoinen puuttuu aivan kokonaan, mutta silti mä oon lesbo. Ja silti mä oon niin kuin transkokeva. Ja mulla ei ole seksuaalitraumaa. Kerta kaikkiaan ei vaan ole. Ja mulla ei ole myöskään isätraumaa. Mä olin tosi läheinen mun isän kanssa. Niin. Mutta mitä mä tässä nyt siis yritän sanoa, niin on se, että ihmisillä on siis niin kuin ihmisillä on kaiken näköisiä kokemuksia, jotka vaikuttaa heidän elämään, ja heillä täytyy olla tila niin käsitellä sitä asiaa, ja meidän täytyy yhteiskunnassa voida keskustella näistä asioista, ilman että tulee tosiaan tällaisia eheytyssyytteitä tai leimaamista, tai että jos vaikka tämmöinen henkilö hakeutuu johonkin psykoterapiaan, niin sitten hänen niin kuin, psykoterapeutti saa syytteet jostain eheytyshoidosta tai tämmöisestä, niin kuin, ei näin, että näin ei pitäisi olla.
Ja sitten tosiaan detransitio-ilmiö on sitten kans ihan niin kuin ilman muuta toinen tämmöinen vastaava tämmöinen hyvin vakava. Mutta jos me jatketaan nyt tästä kansalaisaloitteesta puhumista, niin siirrytään katsomaan seuraavaksi, että mitä se eduskunta on nyt sanonut tästä aloitteesta. Miten eduskunta on käsitellyt tätä asiaa? Niin hyppäämme eduskunnan sivuille. Mä jaan teille taas ton ruudun. Elikkä tässä olemme nyt eduskunnan sivuilla. Myös tämä on linkattuna tuolla description boxissa, että jos haluat käydä tämän koko jutun lukemassa, kun tämä on tosiaan hirvittävän pitkä, niin me ei ota tätä tässä läpi nyt tässä tänään, vaan mä nostan täältä tiettyjä juttuja ja sitten vähän keskustellaan. Elikkä tässä ensiksi todetaan tosiaan, että ketä kaikkia asiantuntijoita on kuultu, ja tässä on ihan älyttömän pitkä lista kaiken näköisiä tyyppejä, joita tämä eduskunta on kuullut ja jotka on antanut lausunnon. Ja tässä on nyt sitten ihan kaiken näköisiä tyyppejä mukana tässä hommassa. Mutta mä tosiaan nostan täältä muutamia kohtia. Ja tässä ihan alussa sanotaan, että kansalaisaloitteen perustelujen mukaan eheytyshoidot saattavat jo olla rikollisia, mutta niitä ei tunnisteta sellaisiksi. Aloitteessa katsotaan, että vaikka eheytyshoidot useimmissa tapauksissa täyttäisivätkin pahoinpitelyn tunnusmerkistön, olisi eheytyshoitojen aiheuttamien haittojen torjumiseksi tehokkainta säätää ne erikseen lailla rikolliseksi tai muuttaa pahoinpitelyn määritelmää rikoslaissa siten, että se yksiselitteisesti sisältää myös eheytyshoidot. Ja sitten tässä on ihan sikana kaikkea sellaista lakiteknistä kaikkea juttua. Et hirveästi puhutaan siitä, että miten lakeja ylipäätään säädetään ja mitä pitää ottaa huomioon, kun säädetään lakeja ja sellaista, niin mä skippaan ne kaikki ja nostan täältä nyt muutaman asian. Ja jos haluat lukea tämän koko jutun itse, niin käy tuolta linkistä niin sit itsenäisesti lukemassa. Mutta tosiaan mä nostan täältä nyt sitten muutamia kohtia, että mitä siellä todetaan. Perusteltua on huomioida muun muassa se, että vaikka tavoite suojata seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen perus- ja ihmisoikeuksia on lähtökohtaisesti hyväksyttävä, henkilöllä on oikeus saada apua ja tukea tutkiessaan omaa seksuaalista suuntautumistaan ja sukupuoli-identiteettiään. Näin ollen se, milloin on kyse henkilöä loukkaavasta ja oikeudettomasta vaikuttamisesta ja milloin taas henkilön oman vapaan tahdon mukaisesta avusta ja tuesta, voi herättää tulkinta- ja rajanvetokysymyksiä. Nämä seikat ovat merkityksellisiä pohdittaessa, millainen toiminta on rangaistavaa ja miten yksilön oma tahto ja suostumus asiaan vaikuttavat. Kun tosiaan ton kansalaisaloitteen semmoinen iso semmoinen puute oli se, että siinä ei millään tapaa niin määritelty, että mitä nämä ihmiset tarkoittaa eheytyshoidoilla. Mikä heidän mielestään ylipäätään on eheyttämistä ja mikä ei ole. Ei minkäännäköistä määritelmää. Ja tässä eduskunta oli sitten tätä asiaa pohdiskelleet ja he oli esimerkiksi kun he pohti nyt sitä niin että tarviiko sitä lainsäädäntöä nyt muuttaa vaiko ei, niin ne esimerkiksi pohdiskeli sitä, että nämä eheytyshoitoihin voitaisiin puuttua jo olemassa olevalla sillä lainsäädännöllä. Esimerkiksi siellä sanottiin, että tämä voisi mennä vaikka niin kuin pakottamisen alle tai jonkun semmoisen alle. Ja sitten se oli mielenkiintoista kanssa, että eduskunta oli silloin alun perin jo alustavasti päättänyt hylätä tämän kansalaisaloitteen, mutta sitten oli tullut joku mediakohu, mistä syystä monet lakivaliokunnan jäsenet oli sitten vaihtanut heidän mielipidettään asiasta ja olikin sitten olleet sen kohun jälkeen sitä mieltä, että
Että tämä niin täytyykin ottaa käsittelyyn tämä, että niin tästä syystä nyt sitten tosiaan siis, tämä niin julkinen mielipide, niin sillä on merkitystä tämmöisten niin eduskunnan työskentelyn kannalta. Se on kanssa se syy, että minkä takia mä haluan itse tällainen omalta osaltani puuttua tämmöiseen yhteiskunnalliseen keskusteluun, koska tällä on merkitystä. Tällä on merkitystä vaikka, että kuka painostaa ja ketä, kun nyt tosiaan SETA oli tällä hetkellä kerää tämmöistä nimiluetteloa, että he sais oikeusministeriä painostettua tässä asiassa. Mutta jatketaan. Tämä tosiaan eduskunta oli teettänyt sitten tämmöisiä selvityksiä, että siellä oli kaiken näköiset asiantuntijat, oli käynyt siellä antamassa lausuntoja, ja he oli myös etsiskelleet esimerkkejä ulkomailta, että miten ulkomailla on hoidettu asioita ja kaikkea tällaista, niin he toteaa esimerkiksi, että eheytyshoitojen kirjo on saadun selvityksen valossa laaja, ja eheytyshoitojen muodot ja vakavuusasteet voivat vaihdella merkittävästi. Samalla on pidettävä huolta, etteivät sukupuoliristiriitaa kokevien henkilöiden asianmukainen tutkimus ja tarpeenmukainen tuki ja hoito esty. Lainvalmistelussa tulee kiinnittää huomiota myös siihen, että rangaistussäännökset kirjoitetaan laillisuusperiaatteen edellyttämin tavoin täsmällisesti ja tarkkarajaisesti. Tämä merkitsee sitä, että rangaistava toiminta tulee määritellä tarkasti ja kattavasti, eikä se saa jäädä epäselväksi tai tulkinnanvaraiseksi. Eli mä tulkitsen, että tämä on nyt tosiaan viittaus siihen, että kun tässä kansalaisaloitteessa ei määritellä, että minkä he tarkalleen ottaen haluaa kriminalisoitavaksi. Että haluaako he nyt kriminalisoida sen uskonnollisen eheytyshoidon, joka siis ihan ilman muuta on aivan täyttä hörhöilyä, kuten noista lehtiesimerkeistä huomattiin. Vai haluaako ne kriminalisoida nyt jotakin muuta? Ja sitten semmoinen, mikä oli mielenkiintoista, oli se, että eduskunnan keskuudesta oli noussut 2 vastalausetta. Eli siellä oli 2 eri porukkaa oli toimittanut kirjallisen vastalauseen, että miksi tätä kansalaisaloitetta ei tule hyväksyä. Ja myös ne on siinä alkuperäisessä siinä dokumentissa niin kuin, nyt mä distraktäännyin ja jäin tänne lukemaan. Täällä on nyt siis tämä kommenttiosasto elää nyt ihan omaa elämäänsä täällä nyt, että joo. Ihmiset näköjään niin keskenään keskustelee täällä, että mun on nyt vaikea tästä niin samaan aikaan lukea tätä mun juttua ja seurata teidän kommentteja, sori. Niin tosiaan oli 2 vastalausetta, jotka oli molemmat aika pitkiä, koska ne oli kirjallisia vastalauseita. Ja mä en lue niitäkään kokonaan, että ne oli siinä eduskunnan dokumentissa linkattuna, että jos haluat käydä sieltä lukemassa itseksesi, niin, mutta mä nostan täältä nyt pari kohtaa näistä vastalauseista. Ja niistä ensimmäisessä vedotaan siihen, että tästä eheytyshoidoista ei vaan, että meillä ei niin kuin ole tietoa, että kuka tekee ja mitä oikeastaan. Ja he kirjoittaa seuraavasti. Lakivaliokunnan asiantuntijakuulemisten perusteella ei ole olemassa selkeää ja kattavaa kuvaa kansalaisaloitteessa tarkoitettujen eheytyshoitojen ilmenemismuodoista, esiintyvyydestä, toteuttajista, uhreista, laaduista ja määristä Suomessa. Asiasta ei ole saatavilla muutoinkaan luotettavaa tutkimustietoa. Siksi on olemassa riski, että rikoslaista alkaa tulla laki, jota täydennetään julkisen huutoäänestyksen ja mielikuvien perusteella kaikenlaisilla uusilla rikosnimikkeillä silloinkin, kun teon kuvausta ei voida tarkkarajaisesti määrittää, eikä väitetystä ilmiöstä ja sen laajuudesta ole olemassa tutkimustietoa. Ja tämä oli nyt viittaus siihen, että oli tosiaan tullut tämmöinen somekohu, joka sitten sai näiden kansanedustajien päät sitten kääntymään tässä asiassa. Ja hehän on tässä ihan oikeassa, että mä olin tyytyväinen siitä, että itse asiassa eduskunnassa oli ihmisiä, jotka oli valveutuneita tässä asiassa ja niin kuin nostivat esiin samankaltaisia asioita kuin mistä mä oon itse huolestunut, niin totesin sitten tämän luettuani, että
näköjään saan aika rauhassa olla, että Suomessa todennäköisesti ainakaan tällä hetkellä nyt ei tule tapahtumaan sellaista tilannetta kuin mikä tuolla ulkomailla on käynyt, missä sitten aletaan laittamaan noita vaikka psykoterapeuttia viroilta tai psykiatreja viroilta, koska se heidän niin kuin se psykososiaalinen tai psykoterapeuttinen tuki niille potilaille tulkitaan jotenkin eheytyshoidoksi. Niin ainakaan nyt tämä hallitus ilmeisesti niin kuin on hyvin valveutunut juuri tässä asiassa, ja ne on juuri tähän asiaan kiinnittänyt huomiota, mistä mä olin hyvin tyytyväinen. Että niin kuin. Mutta joo, jatketaan. Sitten oli toinen vastalause. Myös se on aika pitkä, ja mä luen siitä nyt vaan sit vähän nostoja. Ja siinä todetaan seuraavasti. Aloitteessa jää kuitenkin epäselväksi, mikä kaikki luetaan kriminalisoitavaksi eheytyshoidoksi. Uusia rangaistussäännöksiä säädettäessä on tärkeää varmistaa, että lainsäädäntö on riittävän selkeää, täsmällistä ja tarkkarajaista. Valiokunnan saaman asiantuntijalausunnon mukaan vaarana on, että jos kiellettävän eheytyshoidon määrittely jää aloitteen tavoin epätarkaksi ja tulkinnanvaraiseksi, saattaisi se johtaa tilanteisiin, joissa lapset ilmiantavat vanhempiaan riidan seurauksena, opettajalta vahingossa lipsahtanut oppilaan vanha nimi johtaa rikossyytteellä uhkailuun, terapeutin väärä ilme tulkitaan rikokseksi, tutkivat psykoterapiat kriminalisoidaan, kieli alistetaan propagandalle sekä transaktivistit salanauhoittavat keskusteluita, muokkaavat tarkoituksiinsa, levittävät ja yllyttävät väkivaltaan. Asiantuntijalausuntojen mukaan jo nykyisin on käynyt ilmi tilanteita, joissa tutkimusprosessissa turhautuneet transaktivistit ovat tehneet viimeksi mainittua. On olemassa ilmeinen riski siitä, että eheytyshoidot kieltävällä lailla osana terveydenhuollon sääntelyä voitaisiin tahattomasti yllyttää ajattelua, jonka mukaan tutkimusprosessit ovat väärin ja niitä kohtaan on oikeutettua hyökätä. Eli eli siellä on oikeasti on hyvin valveutuneita juurikin näistä tämän asian ongelmista kansanedustajat, mistä olen hyvin tyytyväinen. Ja sitten tässä toisessa vastalauseessa sitten on lainaus siitä, että mitä toi SETA on itse asiassa sanonut. Tässä todetaan, että SETA ry:n hallitus on todennut 10.3.2022, että eheyttämisen täyskiellon tulisi ulottua kehotukseen tai käskyyn seksuaalisen suuntautumisen, sukupuoli-identiteetin tai sukupuolen ilmaisun tukahduttamiseksi. Eli että siis SETA haluaa, että tulee tämmöinen eheyttämisen täyskielto, ja että sen täytyy ulottua myös siihen, että joku edes kehottaa jotakuta tukahduttamaan hänen seksuaalista suuntautumista, sukupuoli-identiteettiä tai sukupuolen ilmaisua. Ja nyt tämä, että jos olet koskaan näitä mun aikaisempia striimejä tai videoita kattonut, niin se, että niin SETA ja tämä setalainen porukka on ihan superherkkä tässä, että mitä he niin kuin tulkitsee jonkinlaiseksi hyökkäykseksi tai tämmöiseksi sukupuoli-identiteetin vaikka tukahduttamiseksi. Että heidän niin kuin käsitys siitä, että on niin kuin hyvin laaja. Että tyyli, että jos sä vaikka kyseenalaistat, että ootkohan sä nyt kuitenkaan trans, niin setalaisen porukan mielestä jo tämä voi olla tyyliin ihan järkyttävää transfobiaa ja sitten henkistä väkivaltaa. Eli he on niin kuin superherkkiä. Tai jos sä vaikka sanot, että jos sä oot aseksuaali, niin et sä silloin mitään seksiä halua harrastaa. Niin jo tämän tyyppiset lausahdukset voidaan setan piirissä tulkita niin kuin ihan täydeksi joksikin, niin kuin, siis pahimmillaan hehän puhuu siis ihan kansanmurhasta välillä, että ne on niin kuin aivan semmoisia niin kuin hysteerisiä näissä tämmöisissä asioissa. Joten tämä, että mitä sitten, että jos tämmöinen setan vaatima tämmöinen eheyttämisen täyskielto menisi läpi, niin kukaan ei saisi enää sit lopulta sanoa yhtään mitään. Ja tämä on semmoinen, mikä niin kuin mua itseäni sillä kanssa on mietityttänyt, että esimerkiksi onko setan mielestä minun kanava eheyttämistä?
olenko minä Setan mielestä niin, syyllistynyt eheyttämisen kehotukseen? Olenko minä täällä kanavalla kehottanut eheyttämiseen? Voidaanko mun kanava tulkita kehotukseksi eheytyä? Elikkä olenko mä setalaisessa maailmankuvassa nyt eheyttäjä? Niin kuin tän tyyppisiä juttuja olen silleen mietiskellyt, koska he on tosiaan aika herkkiä. Mutta nyt mitä nyt huomaamme tästä eduskunnan tästä käsittelystä, niin ilmeisesti nyt tällaisenään tämä lakiehdotus ei ole menossa läpi, koska eduskunnassa on nyt hyvin valveutuneita ihmisiä, jotka on kiinnittäneet juuri näihin samoihin asioihin huomiota, mikä on hyvä asia. Että niin kuin kiitos siitä, että varmaan voimme täällä kanavalla olla levossa mielin. Että Suomeen ei tule tulemaan ainakaan nyt niin kuin tämä hallitus ei tule päästämään Suomen tilannetta nyt sellaiseksi, mihin meininki on mennyt sit jossain ulkomailla. Mutta sitten totta kai voi käydä niin, että sitten kaikki poliitikot menee jossain seuraavissa eduskuntavaaleissa vaihtoon, ja sitten sinne tilalle tuleekin sitten semmoiset, jotka ihan niin kuin 10-0, 100-0 sitten äänestää tämän niin kuin setalaisen jutun läpi. Mutta tästä syystä mä haluan niin kuin tuoda näitä näkökulmia esille, jotta niin kuin ihmiset tajuaa sit miettiä näitä asioita pikkasen toisestakin näkökulmasta kuin vaan siitä setalaisesta näkökulmasta. Eli tosiaan totesin, että mun mielestä tämä lakialoite on todella huono. Ja jos nyt sanon täysin suoraan, niin tämä lakialoite tässä muodossa, missä se on nyt niin kuin luovutettu eduskunnalle, niin se olisi hyvä hylätä, koska se on vaan niin huono. Se on todella epämääräinen, ja siinä tosiaan niputetaan homot ja transihmiset yhteen, vaikka näitä ihmisryhmiä ei voida käsitellä silleen samassa asiayhteydessä. Eli meidän niin kuin täytyy ajaa homojen eheytyksen kieltämistä erikseen ja transihmisten eheyttämistä erikseen, koska niissä täytyy ottaa huomioon niin erilaisia seikkoja. Ei voida samassa lauseessa puhua näistä kahdesta ihmisryhmästä. Eli nyt jos jengi haluaa saada nyt sitten ihan sinne niin kuin rikoslakiin tämän eheyttämisen, niin heidän täytyy nyt aloittaa alusta ja aloittaa uusi tämmöinen eheytyshoitojen kieltämisen kampanja, joka on sitten laadittu hieman fiksummin tai niin kuin tarkemmin ja paremmin. Tämä oli ihan hämmästyttävän epämääräinen suoraan sanoen tämä lakialoite. Ja tosiaan, minkä takia mä nyt halusin ylipäätään pitää tällaisen striimin, nostetaan se nyt vielä tänne loppuun, niin mulla on tarkoitus osallistua julkiseen keskusteluun tähän eheytysaiheeseen liittyen, ja halusin heittää ilmoille pointteja. Ja myöskin kertoa teille katsojille, että missä mennään, että mitä se eduskunta on puuhailu ja mitä SETA on puuhailu ja silleen. Ja mitä tulee sitten eheytyshoitoihin itseensä, koska tosiaan Suomessa ihan oikeasti tehdään näitä uskonnollisia eheytyshoitoja, joista oli tässä nyt vähäsen juttua. Nämä uskonnolliset eheytyshoidot niin on itsessään tosi syvä aihe, ja niistä me tullaan puhumaan uudestaan ihan erikseen täällä kanavalla myöhemmin. Jotenka tästä syystä tänään me nyt ei sitten tähän paneuduta sitten tämän syvällisemmin. Ja jos nyt SETA haluaa silleen spesifisti, tai tämä setalainen porukka, tai ihmisoikeusaktivistit, keitä he nyt ovatkaan, koska tässä on nyt niin kuin monta porukkaa mukana, että se ei ole yksin SETA, vaan tässä on paljon erilaisia järjestöjä tämän homman takana, niin jos he nyt haluaa spesifisti kieltää nämä uskonnolliset, nämä hörhöilyeheytyshoidot, niin heidän täytyy sitten tehdä semmoinen lakialoite, jossa nimenomaan puhutaan uskonnollisesta eheytyksestä. Että niin kuin huomattiin noista lehtiesimerkeistä, joita mä tuossa äsken teille näytin, niin niissähän nimenomaan siinä oli kysymys sellaisesta uskonnollisesta hörhöilystä. Ja jos se halutaan kieltää, niin täytyy spesifisti tehdä lakialoite, jossa sanotaan, että me halutaan kieltää tämä uskonnollinen hörhöily. Sen sijaan, että puhutaan vaan eheyttämisestä yleensä semmoisessa niin kuin epämääräisessä muodossa. Silleen vinkki vitonen, että jos joku SETA nyt katsoo tätä, niin jos te haluatte tällaisia lakialoitteita läpi, niin se saattaisi
helpottaa sen lakialoitteen läpimenemistä, että te olette tarkempia, että niin kuin kerrotte eduskunnalle yksiselitteisesti, että mitä te haluatte kriminalisoitavaksi. Koska nythän ne ei kertonut tässä lakialoitteessa, ne ei niin kuin perustellut, ne ei määritellyt, että mitä he haluaa, että kielletään sillain tarkalleen ottaen. Koska näillä on merkitystä. Määritelmillä on merkitystä, että mikä määritellään eheytyshoidoksi ja mikä ei. Sillä on merkitystä todella, todella, todella paljon. Ja jos Seta olisi tarkempi nyt tässä, että nimenomaan sen demonien pois manaamisen haluavat kriminalisoida, niin kuin kirjoittakaa se sinne lakialoitteeseen, niin eduskunnankin työskentely on vähän helpompaa silloin. Vai mitä? Mutta mulla oli tässä nyt tosiaan kaikki. Meillä on nyt näköjään vähäsen aikaa vielä, kun mulla on tosiaan tänään aikataulu, että mun täytyy niin kuin lopettaa striimi aikaan X mennessä, että mulla on vähäsen aikaa. Ja täällä nyt taas siis kommenttiosastossa on nyt aivan... Mä kohta julkaisen teidän kommentteja. Oottakaa hetki, niin mä puhun lauseeni loppuun, niin sitten katson, että mitä olette täällä puhunut. Eli meillä on nyt pikkasen aikaa, niin mä teen nyt sellaisen tempun, että jos katsot tallennetta, niin mä katkaisen nyt tähän kohtaan. Ja livenä jatkan vielä teidän kommenttien lukemista, että tallenteen katsojille toivotan nyt tässä kohtaa, että kiitos katsomisesta ja nähdään myöhemmin. Ensi viikolla täällä kanavalla vietetään Halloweenia ihan erikseen, eli keskustelemme Kekrin vietosta. Kekriperinteistä ja muusta sellaisesta hauskasta, niin tervetuloa ensi viikolla fiilistelemään sitten Halloweenia kautta Kekriä kautta mitä ikinä. Mutta tosiaan tallenteen katsojille toivotan vielä kerran kiitos katsomisesta, ja jos sulla on kommentoitavaa, niin jatketaan keskustelua tuolla tallenteen kommenttiboksissa, ja nyt